Morjesta päivää, mä oon Lähteville ja tää on video Unboxer Season 2, jakso 20, yes! Ja siis, miksi mä oon näin nopeasti takaisin, eli siis tästä on vaan 2-3 päivää, kun mä edellisen videon tein, niin mulla oli niin paljon tuplia siellä, että mä kerkesin tohon kaappaan ja skannailemaan ne kaikki. Mä olin tosi nopea, ja siis, mullahan oli vaan yksi mestariperunalaatikko, niin otetaan nyt kuule 2, niin saadaan kunnollinen vitu Unboxer jakso sitten, ja tottakai, mulla on siinä supersäkki, mutta mail koolissa ei mitään, joten niinkun... Alright, alright, mestari perunaa. Vähän vajaa laatikko, mutta katsotaas mitä löytyy. Katos. Oho, oi, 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 Van Damme Street Fighter, vittu tän paska. Saatana, tää on kyllä perseestä ja harmi, että jäi Raul Julia veteraan näyttelijän viimeiseksi leffaksi kyllä tää. Siis tää on vaan huono elokuva, että niin kun mä tykkäsin tosi paljon tästä pelistä penskana ja on se vieläkin hyvä mättö peli, niin tota no, niin minkä helvetin takia tämmönen juonikuvio, niin kun siis Damme näyttelee Guilea siinä ja siinä on kaikkea muuta kuin fightingia. Niin kun, siis, tää on niin kun toimintaelokuva, jonka nimi vaan on Street Fighter. Aika paska. Viimeis kun mä katoin tän, niin mä kattelin Blu-ray ja tota noin, niin se assosioituu mulle voimakkaaseen oksennusreaktioon, koska olin silloin oksennustaudissa ja pidättelin siinä oksennusta, että ei vittu, ei vittu, tuonko kipeä, ei vittu, ei vittu. No, sitten yhtäkkiä tuli niin vitusti yrjö ja siis niin kun, se on jotenkin sopiva tohon elokuvaan toi kuvaus sitten. Street Fighter, Ui, no niin, mutta nyt tulee heti parempaa martial arts viihdettä, eli Jackie Chanin Karate kuningas. Iskuryhmä A, eli Project A, part 2. Tää on vähän virheellisesti tää Finkinon julkaisu, tota noin niin. Tässä lukee Iskuryhmä A, vaikka siis sehän on tota noin niin. Eiku hetkinen, se Nordicin kasetti on muuten tappoprojekti. Eli mennään nyt tällä nimellä sitten, mutta siis tätähän ei ollut aikaisemmin julkaistu Suomessa. Vaikka tää on tehty 88 vuonna, sen sijaan toi Project A Part 1 on julkaistu Nordicin videolla, mutta niinku joo, hyvää honkkari actionia, Jackie Chanin tyyliin varsin viihteellistä sellaista. Ja Jackie Chanatahan tulee uusi filmi nytten, se oli se joku Patriot vai mikä se on se, missä on Pierce Brosnan, näyttää vähän vakavammalta Jackie Chanilta, odotan kyllä innolla siitä. Mikähän sen nimi on? No, en mä muista. Joo, lisää Jackie Chania ja tuota noin niin 92 vuoden hongkongilaiselokuva Island on Fire, eikö se ollut se, no The Prisoners, mutta niinku se toinen nimi taisi olla Island on Fire, eli kuin veitsi kurkulla. Jackie Chan joutuu vankilaan ja tuota noin niin siellähän tapahtuu kaiken näköistä. Tässä taisi olla Sammo Hungikin ja perus nää karatejätkät. Andy Lau on siinä näkyjä. Tony Leung. Joo, muistaakseni tää oli varsin ok. Ja niinku tässäkin on kyseessä vähän tämmönen vakavampi Jackie Chanin filmi. Mä tuossa mietin, että olikohan tää leikattu todennäköisesti, koska onhan tässä aika veristä toimintaa. Että ihme kyllä, jos 92 vuonna Suomessa tuota elokuvaa ei olisi leikattu. Täytyy tutkia sitä asiaa. Heittäkää tota alhaalle viestikenttää, jos te tiedätte, että onko se leikattu vai ei. Hei, tää on ollut jo monta kertaa Terminaattori. Joo, pistetään tänne kasaan tuplat. Eli Terminaattorin Showtime vuokrakasetti. Ja Predator T Showtime vuokrakasetti. Vain 5 minuuttia leikattu. Loistavaa settiä, Showtimein pojat. Erinomaista. Mutta tavallaan nää, tässä on, ei, tää on kommentti, tää on UK-versio. No joo, en mä sillä kauheasti mitään tee. Niin, tavallaan tässä on tää Showtimein myyntikasetti myös Commandosta. Tavallaan nää muodostaa aika sympaattisen kokoelman nää Showtimein mustakoppaset myyntikasetit. Total Recall taitaa olla vielä tässä. Oliko Red Heat? En muista, mutta niin kun onhan se tavallaan ihan nätti hyllyssä, mutta kukapa noita leikattuja Schwarzenegger sillä ainakaan keräisi kauheasti. Joo, hei tässä on tämmönen, tässä UK-kannessa on samanlainen tommonen Schwarzenegger tausta kuin Rodeelissä. Hieno älynväläyskannen tekijä. Sitten mennään eteenpäin. Clint Eastwood, Firefox, myyntikasetti. Tää on paras, kun sä sanot, ajattele venäjäksi, jotta se pystyy ajatuksen voimalla ohjaamaan tätä niin kuin venäläisten suurta megahävittäjää. Joo, ihan jees filmi. Kylmän sodan tuote. Pidän siitä.
Ja sitten meillä on Vandamme Hard Target. Tää löytyy jo hyllystä ja tää on niinku legendaarisen tökerösti leikattu kyllä, jos joku on tän nähnyt joskus videolta. Meinaan siis todella paska. Niinku välillä ei todellakaan tajua niinku yhtään mitään äänipätkiä. Toi tappelukohtauskin, missä tää on kuva tässä takakannessa, niin Van Dammen niinku jalka nousi. Kaikki makaa maassa. Se on hienoa tavaraa, se semmonen editointi. Luova editointi. Oi, nyt on Jackie Chanin klassikko, ja tätähän mulla ei hyllyssä vielä ollut. Oi saatana, Junomedia, Armor of God. Tää oli niin legendaarinen kasetti silloin penskana kyllä, ja tää oli silloin niinku muka tosi harvinainen. Mä muistan, että missähän se oli, Porin videodivarissa vai laseragentilla. Tästä pyydettiin peräti 250 markkaa, mikä todellakin on tälläkin hetkellä vielä yläkanttiin tästä kasetista. Että mä sanon se ihan hyvä semmonen 15 euron nauha sitten. Olikohan tästä leikattu joku 1 sekunti tai jotain? Siitä oli vähän epämääräistä tietoa. En mä muista, mutta niin kuin hieno seikkailuelokuva. Ja mun mielestä 80-luvun, tai no oikeastaan Jackie Chanin filmografian yksi parhaimpia elokuvia. Sopivan lyhyt, joo, 80 minuuttia vähän reilu ja vitu hyvät musiikit. Higher than high, higher than high. Into the sky, I charge on into the sky, higher than high. I see lohikärmen nyrkki. Tääkin taitaa olla ollut mulla aikaisemmin käsittelyllä, eli siis myyntikasetti Fist of Fury -elokuvasta, ja siis niinku Suomen video ensi ilta, ja siis oikeestihan tää on, ei ole siis Fist of Fury, vaan tää on Big Boss. Tää elokuva, että tässä on selvästi Finkinon tyypit kyllä niinku kämmännyt tän kannen kyllä, että niinku tää on ihan eri elokuva, nää kuvat ja kaikki, mutta tää takakansi teksti taitaa, ei, kyllä sekin on ihan väärin, mutta niinku anyways, ei Big Bossiakaan sen kummemmin ollut Suomessa aikaisemmin julkaistu, ja niinku siis yllättävästi niinku siis niin leikkaamaton versio kuin voi olla, että sehän on legendaarinen tää sahalla päähän -kohtaus, mitä ei ilmeisesti ole ikinä missään versiossa ollut, tai ehkä joku Thaimaan, tiedätkö, elokuvateatteri ensi illalla siinä oli, ja sitten se poistettiin siitäkin. Se oli, katsojat ei tykännyt siitä, kun Bruce Lee lyö pokasahan äijän päähän pystyy. Tässä kyseinen kohtaus löytyy niin kuin oikeastaan vaan noista still-kuvista. Joo, hyvä filmi, Big Boss, erinomainen startti Bruce Leeltä. Se on siis Bruce Leen eka leffa. Sitten hei, meillä on tässä Kingiä, Kultaiset vuodet, TV-tuotanto. Melkein 3 tuntia pituus, minuutti alle 3 tuntia, joo. Oo, varmaan joskus on katsellut kyllä joskus, mutta tässä on hyvä filmografia, tässä on Ed Lauter, tai filmografia, kun siis nämä näyttelijät. Tässä oli tää äijä, minkä nimeä mä en ikinä muista, mutta se oli tuossa muun muassa Sean Pennin kanssa tuossa State of Grace-elokuvassa. Ja sitten Ed Lauterihan on niin kuin hyvä poliisipäällikön esittäjä muun muassa Deadfish 3-elokuvasta. Ja hei, make-up-konsultant Dick Smith. No joo, tää on TV-tuotantoinen, turha kaiketi odottaa mitään hirveitä veriorgiaa kyllä tommotteista. Joo. Force of One. No eikös tää on ollut jo viime kerralla? Ei. Ja myyntikasetti? Ei. Mappi nöö, tommonen. Lohikäärme taistelee Future-filmin. VHS-julkaisu? Ei. Mappi nöö. Löytyy toikin ennestään. Mennään eteenpäin. Ja se, hei, Jackie Chan, suojelija, myyntikasetti. Joo, tääkin on jossain muodosta löytyy hyllyssä. James Glickenhausin elokuva, pääosassa Jackie Chan, ja hyvin erikoinen Jackie Chan 80-luvun filmi. Tämä selkeästi tehty tämmönen vähän kyynisempi väkivaltatoiminta-elokuva, minkä on selvästi tarkoitettu jenkkimarkkinoita valloittamaan, koska siinä on myös Danny Aiello, on tän Jackie Chanin kyttäpari. Eli newyorkilainen kyttä ja Jackie Chan menee tutkimaan jotain rikosta sinne, ja sitten ne matkustaa Hongkongiin ja siellä kaikkea tappelua. Ja paljon hyvin epätyypillisesti Jackie Chan -elokuvassa tässä on myös paljeita tissejä. Aika epätasainen filmi, että en yhtään ihmettele, että miksei Jackie Chan tällä elokuvalla breikannut länsimaissa sitten, mutta hieno kuriositeetti kyllä. Jaha. Juu. Oi,
Josep Lai, ei vittu, Josep Lai. Saatana, tää on tätä Godfrey H. Josep Lai-tuotantoa, niinku siistit kannet, mutta niinku elokuvat on niinku todellakin sitä käsittämätöntä kuraa, mitä edes Albert Einstein ei ymmärtäisi, vaikka sillä annettaisiin 3 vuodeksi tutkimusrahaa ja yritettäisiin, se kerro mitä tuossa elokuvassa tapahtuu, niin ei se sano, ei vittu, mä en tajua tästä mitään, mä tutkin mieluummin näitä atomeja. Kickboxer Jean-Claude Van Damme UK-versio. Tämäkään ei jäänyt Saksilta välttynyt UK:ssa. Kyllä tästä oli ainakin toi double ear clap oli leikattu baaritappelussa. Mä oon nimittäin nähnyt tän pentuna. Useita kertoja katseltiin tää, että ei tää nyt mikään semmonen torso ollut kuin suomalainen kasetti, mutta niinku double ear clap puuttui sen varsin tökerösti baaritappelusta. Että se eli siis niinku kummallakin avokämmellä lyö niinku kumpaankin korvaan äijää. Se oli vielä sama kuvakulma, mistä se niinku on poistettu välistä, niin se niinku näyttää, että se filmi on katkennut siitä. Joo, mutta niinku huippufilmi. Mutta mielestäni Bloodsport on Dammen kyllä parempi elokuva samasta aiheesta, mutta tietysti se on vaan mun mielipide. Sitten on vielä pari filmiä. Dupla Van Damme, kaksoisisku. Joo. Leikattu erinomaisesti. Tää on yksi näitä legendaarisia saksimisia, niin kun se, kun Damme lähestyy jotain pahaa aavistamatonta vartijaa takapäin ja tarttuu ja okei, let's go. Niin kun siis, silloin kun katteltiin, että ei vittu, että kun oli paskasti leikattu, että mitähän se tapahtui, että joo, sitten niin Ville ja huhuja keksittiin, että joo, Damme varmaan repi niin kuin aatamin omenan irti ja tällä. Mutta niin kuin oikeasti, miten se oli niin kuin leikattu, siis niin kuin ihan vaan semmoinen, tiedätkö, hento, niskan rusautus, niin kuin semmoinen, se vaan niin kuin vähän kääntää sen kaverin päätä ja kuuluu ja sitten se kaatuu maahan. Että tollain se sensuuri sitten toimii, että sinä itse pystyy kuvittelemaan paljon raaemmaksi sen kohtauksen. Joo, tääkin oli jo ennestään hyllyssä. Samoin kuin Lupa tappaa, Death Warrant, Van Damme vankilassa. Tai sitten siellä tulee tää Sandman, tosi kova pahis, mitä näyttelee toi Patrick Kilpatrick, joo. Ihan ok Van Damme elokuva, ja ihan okosti kyllä Showtime on tätä saksittu. Että mullahan on tästä, olen tehnyt butcher-videon, että niin kuin siinä näkyy. Nämä kohtaukset, mitkä on leikattu sitten. Voin ehkä, jos muistan, niin pistää tohon kommentteihin. Muistuttakaa mua, jos ei näe. Siinä oli noita. Eka laatikko. Ihan hyvää perushöttö, videohöttöä. Mennään eteenpäin. Täällä on sitten Beverly Hills Kyttä ja Beverly Hills Cop. Taas näitä kokonaisia sarjoja. Se on niinku quite nice. Sillain, että on niitä kokonaisia. Niin kuin näin, että siinä on Beverly Hills Kyttä 1, 2, 3. No joo. Nää ei vissiin kauheasti kans niin kuin tän videon katsojille kaipaa selitystä. Eli kyseessähän on Eddie Murphyn vaihtokauppojen ohella läpimuerto elokuva. Tämä Beverly Hills Kyttä sitten. Kaikki muistaa tämän tunnusmusiikin. Ja Beverly Hills 2 on Tony Scottin elokuva. Ja se ei paljon, se on oikeastaan parempi vielä kuin tää ykkönen. Että niinku tosi tyylikäs kasari action. Mutta niinku vittu, tää on paska! John Landiksen toi vittu Kyttä 3, oliko tää muuten, onko tää, kenen ohjaaja? Martin Brest, mutta niinku tää Kyttä 3 on kyllä niin vitun huono, että niinku, ei, sitä ei pysty kyllä kukaan kattoon niinku. No okei, ei se nyt niin huono, mutta niinku selkeesti paskempi kuin nää 2. Eteenpäin. Young Guns 2, ja mä vähän arvioin, että täällä on Young Guns 1, Nuoret sankarit. Näähän oli kova juttu silloin, koska nää nyt tuli 80-luvun loppua. Oliko tää on vähän vissiin 90-luvun alku? No 90. Mä en kyllä muista, että mä olisin niitä silloin ihan tuoreeltaan nähnyt. Enkä nyt yhtäkkiä muista, onko mä edes nähnyt kumpaakin. Varmasti jommankumman on nähnyt, mutta niin en nyt muista kauheasti niistä mitään. Mutta onhan siinä kova tommonen babyface castingi, eli Emilio Estevez, Charlie Sheen, Kiefer Sutherland ja kaikkia muita kovia näyttelijöitä, joo. Sen mä muistan, sen Bon Jovi-video, joka ilmeisesti tästä kakkosesta sitten oli se. Tehty se music-video silloin joskus Ysärillä.
Ja sitten oi oi, taas kokonaisia sarjoja. Oi oi. Jee, vittu, joo, no niin, Robocop 1, 2 ja 3. Nää multa löytyikin jo hyllystä, tätä ei. Tää on lastenfilmi ja niinku todella halvalla tehty semmonen, todella paska. Robocop 1, no, se on siis yksi kaikkien aikojen ehkä parhaimpia elokuvia, mitä on ikinä tehty. Robocop 2, no, ei nyt mikään erikoinen jatko-osa niinku ihan oikeesti, vaikka siinä on hyviä toimintakohtauksia ja ihan vitun siisti se tota noin, niin stop motion animaatio robotti, mutta niin kuin, ei vaan niin kuin lennä, että niin kuin, ne on täysin missannut tämän ykkösen pointin ja tota noin, niin lähtenyt tekemään niin kuin omaa settiä. Se, niin kuin, tässä ei niin kuin, yhtäkään niin kuin järkevää ideaa oikeastaan tai kiinnostavaa ideaa, että Robocopista tehdään semmoinen niin kuin lelu ja jaadi jaadi ja paskaa. Tää on se legendaarisesti se 11 minuuttia leikattu tai jotain, no tätäkin on vissiin vähän reilu minuutti tai jotain, pari minuuttia saksittu, että niin kuin aika köyhillä eväillä ollaan sitten, niin kuin, kun mietitään katseluarvoa näissä sitten. No tosta nyt puhumattakaan. No, sitten kyttäyskeikka, toinen semmonen, mä selvästi otan näitä vähän väärässä järjestyksessä. Joo. Toimintakomedia, Emilio Estevez, Richard Dreyfuss, joo, ihan ok, kerta katseltavaa, ihan hyvä. Mä en tiedä, onks mä tota toista nähnyt, en tiedä, ei nyt ihan hirveesti kiinnostakaan. Oliko mulla ennestään toi Steikat, en muista. Mutta niin kun en mä nyt niin silleen noita mainstream-filmejä jaksa niin paneutua näihin. Kuten niin kun tämmöseenkään, vittu Nunnia ja Konnia, vittu 2 ja 1, niin kun, En ole nähnyt. Whoopi Goldberg on ihan ok, varsinkin Star Trek The Next Generationissa, mutta niin kuin tätä mä en muistaakseni ole ikinä nähnyt. Ja enkä nyt koe, että on varmasti kauheasti menettänyt. Eli Sister Act, joo. Hieno homma. Okei. Supercarrier. 1, 2, 3, 4. Siinä onkin koko sarja sitten. Teräsmyrsky, uhka idästä, nonni. Tää on oikein kunnon tämmöstä Top Gun kloonia, kunnon oikein amerikkalaista sotapropagandaa, eli vittu saatana, pistetään vitusti rahaa sotakoneeseen, saatana, niin vittu. Tämmösiä satanan lentotukialuksia, mikä maksaa saatana 16 miljardia, nyt tuli se just se uusi, mikä se on se uusi lentotukialus, niin 16 vai 14 miljardia on maksanut, ja mitähän noi maksaa, noi Harrierit tai mikä saatana F-35 maksaa sen joku saatana monta sataa miljoonaa kappale tai jotain, että se on hienoa. Mutta kyllä niistä varmaan ihan filmaattisia elokuvia saa, ainakin Top Gun on oikein viihdyttävä elokuva. Mutta näitä en ole nähnyt, nämä pistetään ehdottomasti digitointiin, joo. Mennään eteenpäin. Tässä on joku pieni koppane. Ai, miesjalaston aset 2,5. Tää taisi ollakin jo käsitelty. Child's Play 2. Tää on jo. Joo. Melko köyhä jatko-osa. Ykköstä ihme kyllä. Child's Play 1 ei ikinä Suomessa taidettu, tai ei julkaistukaan. Että se oli kielletty, vaikka niinku, siellä on kyllä aika mieto elokuva näin niinku nykykatsojan mittapuulla. Joo, tässä oli tää miesjalaston ykkönenkin sitten, joo. Niitä olette nähnyt Kansilehden vuokraa elokuva. Joo. Tää on kyllä miesjalaston ykkönen ja 2,5 on kyllä semmosia komedian klassikkoita, että niinku ei paremmasta väliä. Sitten nyt tulee vähän mielenkiintoisempaa, eli Kirjo H. Santiago elokuva Kotkan silmä ja Kotkan silmä. Eli siis jompikumpi näistä oli niin Eye of the Eagle ja tää oli Eye of the Eagle 2, mutta tää suomalainen kannentekijä ei oo jaksanut kirjoittaa siihen, että niinku 2. Että pistetään, tää on niin kova nimi, että kyllä kaikki ostaa se, kun pistetään siihen vaan nimi Kotkan silmä. Tää mulla olikin jo hyllyssä, mutta tätä ei oo ollut. Ja tää sort of ollut sillä hakusessa, että niinku ei nyt mikään huipputitteli, mutta niinku onhan se nyt siinä, että ihan kiva ja tosi siistit kannet niinku. He vihasivat Vietnamia ja toisiaan. Joo. Kyllä, Kirjo H. Santiago on nämä mestariteokset ohjannut. Oi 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 oi. Ja muutama vielä sitten.
Ei vittu, ei jumalauta, kaiken näköistä. Kauhukakara kakkona. Älä nyt vaan sanota, täällä on kauhukakara kolmonen. No joo. Tää sopii ihan hyvin näille kauhukakaroille pistää niinku nää. Pistää ruotuun nää tyypit kyllä sitten, että jos ei mene nukkuun, kun käsketään eikä syö kaikkea ruokaa, niin vittu. Chucky tulee ja viiltää kurkut auki. Joo, mä en näistä tiedä kyllä yhtään mitään kauhukakara ykkösestä ja kakkosesta. Mutta niinku kannesta voi päätellä jo, että niinku tää on yksi semmoista, niinku mitä mä en välttämättä edes halua katsoa. Ja Child's Play 3 oli samoin kuin kakkonen, niin aika semmonen mitään sanomata jatkous. Jees. Sellaista siinä tällä kertaa. Ja sitten... Sinne lähti saatana, pois alta supersäkki tulee. Mä sihtasin oikein tohon laatikkoon. Vähän vaihtelua näihin videoihin, saatana. Joo, mitäs siellä nyt on? Oi, nyt näyttää harmaalta, nyt näyttää hopeiselle. Siinä näyttää olevan S ja tupla V. Sen on pakko olla vittu. Svenska Maltersu! The Devil's Reign! Oi! The Devil's Reign. Pääosissa William Shatner ja Ernst Borgnine. Oi, tässähän William Shatner lähtee selvittämään jotain tämmöistä. No en mä oon nähnyt tätä leffaa, mutta mä oletan, että William Shatner on hyvis. Voin olla väärässäkin. Eli tässä on jotain tommosia munkkeja, jotka on niinku liitossa saatanan kanssa. Ja sitten siinä on Devil's Reign, joka sulattaa ihmisiä. Tää vaikuttaa tosi hyvältä. En oo tosiaan niinku ikinä nähnyt, mikä on kyllä ihmeellistä, koska niinku on tosi pitkään kyllä tiennyt tämän elokuvan olemassaolosta, mutta niinku ei nyt kaikkia niinku kerkiä millään kattoo. Ja siis kyseessähän on todella harvinainen Svenska Walters-julkaisu. Nää kaikki on aika harvinaisia. Niin kuin on varmaan aikaisemmin sanonut, tuolla on toi, mikä nyt vähän heijastuu, on Dr. Minx on siinä. Mulla on niinku ainoastaan vaan niinku tää on toinen Svenska Walters-julkaisu, mikä nyt mun hyllyyn saapuu sitten. Pitkään ollut Wanted-listalla, ja nyt se on vihdoinkin siinä. Ui, tämä menee kyllä niinku katselulistalle niinku heti kuin vain on mahdollista. Ai saatana. Ja väri, soumeksi, voukraaja. Ei suositella 15-vuotiaalle. Nää on niinku legendaarisia. Näissä kaikissa mun mielestä on sama virhe. Väri ja soumeksi. Ne ei oo vaan niinku älynyt. Ne saatana ruotsalaiset ei oo älynyt korjata sitä. Näähän on Ruotsista ilmeisesti nää Svenska Waltersit, kuten... Tai no, niin lukeeko se niinku Svenska tossa? No, ei. Se muuta, mikä on erikoinen asia näistä Svenska Waltersista, mitä pitää sanoa, että tässä on tää numerointi 80 ja mikäs tossa nyt oli tossa on 70. Eli noita ei läheskään kaikkia julkaistu ilmeisesti Suomessa näitä Svenska Waltersia, mutta noin numerot on pidetty samana, mitä ne on sitten kotimaasta lähtenyt. Eli tää on vähän epäloogista, eli siis niinku ei voi niinku kerätä kaikkia, että olisi kaikki numerot kyllä Svenska Waltersista, ellei sä sitten hae niinku ruotsinkielisiä kasetteja. Ja kyllähän siellä on hienoja kasetteja Ruotsissa julkaista, esimerkiksi Star Trek Original Season ja muutama jakso ja kaikkea semmoista hienoa, niitä kun sais käsiinsä, niin olisahan se komia hylly, kun olisi niinku vierekkäin tuolla numerojärjestyksessä kaikki. Myykää mulle, jos löytyy ylimääräisinä nurkista, tai vaikka ei olisikaan ylimääräisiä, myykää silti, saatana. Meikä osta. Yes, okei, hei. Nyt tuli vähän enemmän mulle työsarkaa, ainakin tää pino tässä. Tossa no ainakin pitäisi kannata osa noista kansista, mutta niinku, nyt mä voin olla taas niinku tekemättä videoita niinku seuraavaan viikkoon ainakin. Jees. Okei, hei. Kiitoksia katsojat ja palataan kohta taas asiaan tässä sitten.